Kiitoksia ja hyvää iltapäivää. Sanottiin, että digihumanisti iski, kun tuli presiesitys. Toivottavasti saadaan toimimaan. Yhteen toimivuudesta pitäisi puhua. Siitä on oikeastaan puhuttu jo tänä päivänä jonkin verran. Ja sehän on sellainen asia tietysti, joka esiintyy aika monella tasolla. Voidaan puhua jonkinnäköisestä poliittisesta tahtotilasta yhteen toimivuutena, niin kuin ministeriö aamun puheenvuorossa totesi. Se, että me tähdätään avoimeen tieteeseen, niin lienee sitä yhteen toimivuutta tuolla tasolla. On puhuttu paljon prosessien yhteen toimivuudesta, siitä, miten organisaatiot esimerkiksi tuottaa palveluita yhdessä. Mutta sitten se, mistä nyt tämä esitys puhuu erityisesti, niin on se tiedon näkökulma. Vähän ehkä jatketaan tuota keskustelua, päästiin jo termeistä puhumaan, että miten meidän pitäisi puhua tieteestä, siihen liittyvistä palveluista ja niin edelleen, niin sitä problematiikkaa nyt sitten ehkä mennään eteenpäin. Ja erityisesti nyt nimenomaan sen semanttisen yhteentoimivuuden kautta, että miten me puhutaan asioista niin, että me ymmärretään, mistä puhutaan ja millä tavalla me käsitellään tietoa niin, että sen merkitys säilyy. Ja toki siellä on sitten vielä niitä teknisiä yhteentoimivuuden asioita myös, mutta ei mennä tänään niihin. Tässä ATT-hankkeen viitearkkitehtuurissa, siinä kokonaiskuvassa, niin on luotu käsitteistöä. Eli jonkinnäköinen sellainen tämän toimintaympäristön kuvaus. Kuvaus siitä, että minkä näköisiä olentoja meillä tässä avoimen tieteen ja tutkimuksen toimintakentässä on ja millä tavalla me sitten voidaan yhdessä niistä keskustella. Eli on sovittu yhteisiä käsitteitä keskustelun helpottamiseksi. Ja oleellista on nyt nimenomaan se, että on sovittu niistä. Et kieltähän ei voi omistaa. Me voidaan vaan sopia siitä, että jollakin sanalla, jollakin käsitteellä on joku merkitys. Ja näin me siitä puhumme, näin me siitä kutsumme. Ja se hienous tässä käsitteistössä, tässä sanastotyössä on ollut se, että sitä on tehty yhteistyössä. Eli kunnia sille, jolle kunnia kuuluu. Meillä on ollut ATT-työryhmä ja sitten TUHA, eli tutkimuksen tuen ja hallinnon verkosto, sieltä työryhmä, jotka on yhdessä miettinyt tätä käsitteistöä, eli sitä toimintaympäristöä, että mikä se on se, mihin me kiinnitetään niitä prosesseja, tai toisinpäin kiinnitetäänkö käsitteistöprosesseihin, ja miten me puhutaan niistä palveluista. Tätä on tehty yhteistyössä. Ja toinen hieno asia siinä on se, että sitä on tehty systemaattisesti. Eli työssä on taustalla sanastotyön menetelmät, ja se tarkoittaa sitä, että me voidaan käyttää sitä lopputulosta. Se on hyödyllinen, aika monessakin mielessä. Ja tässä on nyt sitten esimerkki siitä tuloksesta. Tokikaan tämmöinen paperinen dokumentti, niin kuin meillä on tällä hetkellä, niin se ei ehkä ihan päästä oikeuksiinsa sitä työtä, mitä on tehty, mutta se on ollut nyt se tapa dokumentoida tämä. Ja se työhän varmasti jatkuu. Eli tällä hetkellä me ollaan hyvin tiukasti oikeastaan rajattu ne käsitteet, mitä tähän on otettu mukaan. Niitä voidaan tarkentaa, niitä voidaan määritellä lisää. Sitä työtä tehdään ja varmasti myöskin siirretään sitten sellaisiin käyttökelpoisiin palveluihin tätä työtä. Mutta se on huomionarvoista, että tämä on meille ihmisille tehty meidän välisen ymmärryksen tuottamiseen siitä, että mistä me puhutaan, kun me puhutaan vaikka tutkimustuotoksesta. Ja tänä aamuna tuli jo hyvä esimerkki siitä, että tuotos on paitsi se ehkä perinteinen julkaisu, aineisto tai se menetelmä, niin se on myös osaaminen. Eli voidaan koko ajan käyttää tätä käsitteistöä sitten sen meidän jatkojäsentämisen apuna. Se on se suuri hyöty tästä työstä. Ja se on myös yksi tämmöisen arkkitehtuurin tekemisen perusperiaatteita. Eli tämä käsitteistö, mikä on tehty, niin se ei selitä sitä menetelmää, sitä arkkitehtuurin menetelmää sinänsä. Se ei selitä sitä itse dokumenttia, vaan se selittää nimenomaan sitä toimintaympäristöä. Eli se, mitä yleensä sanotaan, että miten pitäisi tehdä tämmöistä toiminnan ohjausta, niin ensinnäkin määritellään termit.
Ja sitä on myös hyvä tehdä iteroiden ja sitä on hyvä tehdä kuunnellen. Ja uskaltaisin sanoa, että näin me on kyllä tässä työssä edetty. On tehty yhteistyössä, on aina palattu vähän korjaamaan, jos on tuntunut siltä, että esimerkiksi jollakin tieteen alalla tai sitten ehkä hallinnossa tai tutkijan näkökulmasta, niin jokin käsite käyttäytyy eri tavalla. Eli on sitten iteroiden mietitty niitä määritelmiä, eli tehty tämmöisen perusprinsiippien mukaan. Mutta sen lisäksi, että tämä käsitteistö on meitä ihmisiä varten, että me ylipäätään ymmärrettäisiin, mistä me puhutaan, että me ymmärrettäisiin, mitä me ohjataan, niin toki se on myös siellä palveluiden taustalla. Kysehän ei lähtökohtaisesti yhteentoimivuudessa ole sellainen ongelma, että ettekö me tehtäisi määrittelyitä. Me tehdään. Me tehdään paljon. Se ongelma on se, että me tehdään niitä niin paljon, että me emme muista aina dokumentoida niitä, tai se dokumentaatio ei ehkä ole saatavilla avoimesti, tai se ei tosiaan ole yhteentoimivaa johtuen siitä, että me aina tehdään uudelleen määrittelyjä. Ja tuo kuva kuvaa nyt sitten vähän sitä tilannetta, mikä meillä tällä hetkellä esimerkiksi palveluissa on. Eli niissä jokaisessa käsitellään tietoa, mutta se tieto on ehkä kuvattu vähän eri tavalla, ja meidän voi olla vaikea saada kiinni siitä, ja sitä kautta meidän voi olla vaikea liikuttaa sitä tietoa eri palveluiden välillä. Ja tämmöiset yhteiset käsitteistöt tai laajemmin sanastot, niin niiden tehtävä olisi sitten auttaa meitä saamaan kiinni siitä, että mitä tietoa eri palveluissa on ja miten meidän sitten pitäisi tätä tietoa palveluiden välillä liikuttaa. Ja tosiaan, kun palataan siihen, että tätä käsitteistöä on määritelty, niin se on sidottu tähän prosessiin. Eli yksikään tai ei pitäisi olla yhtäkään sellaista käsitettä tuolla, mitä ei olisi nimenomaan siitä toiminnan näkökulmasta määritelty. Ja jotenkin aamulla kuuntelin tosiaan näitä esityksiä siitä näkökulmasta, että onko työssä onnistuttu, miten esimerkiksi tutkimustuotosta on tulkittu. Ja se on tärkeää, että se määritelmä on saatavilla. Ja kun mennään sitten siihen takaisin ehkä enemmän siihen yhteentoimivuuteen, niin meillä on tosiaan palveluita. Niitä kehitetään yhä enemmän, yhä tiiviimmällä tahdilla. Meillä on niitä prosesseja, jotka jollakin tavalla nuo toimintaprosessit sitten niihin palveluihin liittyy, tai ainakin pitäisi liittyä. Mutta tosiaan tuon työn kuvaamiseen tarvitaan käsitteitä, yhteisesti määriteltyjä, mielellään avoimesti julkaistuja, avoimesti saatavilla. Mutta parhaimmassa tapauksessa niin ne käsitteet, mitä me käytetään sen toiminnan kuvaamiseen, niin valuu sinne järjestelmiin. Kun Ville puhui tuossa palveluissa, hän teki eron palvelulla ja tietojärjestelmäpalvelulla. Ja mielellään näkisin tietysti, että tämmöinen käsitemäärittelytyö olisi suoraan hyödynnettävissä sitten, kun tehdään niitä tietojärjestelmäpalveluita. Et jos me puhutaan, tuolla on nyt vaikka esimerkki julkaisu tai aineisto, niin käytettäisiin sitten sitä käsitteistön määrittelemää sanaa, termiä, merkityssisältöä myös siinä, kun me tehdään niitä tietojärjestelmäpalveluita. Et tämähän on se tapa, millä se yhteentoimivuus aidosti toteutuu, eli se toiminnan käsitteistö on mukana myös siinä niin sanotussa tietohallinnon kontekstissa. Se on siellä rajapinnoissa, kun me liikuttelemme tietoa, se on niissä purkeissa, joita me tarvitsemme tietokantojen kuvaamiseen niiden tietojärjestelmäpalveluiden taakse. Ja tätä kaikkea voidaan tosiaan ohjata tämän arkkitehtuurin tyyppisillä asiakirjoilla. Se ei mene toteutukseen asti, mutta se antaa jotain sellaisia lähtöpisteitä, miten tätä työtä voidaan edistää. Ja kun siirrytään käsitteistä, muistatte nyt sen kuvan siellä taustalla, oli siis käsitteistö, jotka on jotain semmoista vähän abstraktimpaa, niin sen lisäksi meillä on niitä tietoja. Ja niitä on nyt tässä työssä, niin kuin yleisestikin tämän tyyppisessä työssä, niin tunnistettu sitten kytkemällä se
se prosessi ja se käsitemalli yhteen ja mietitty sitä, että millaisia tietoja siellä liikkuu niissä prosesseissa. Ja on kuvattu joukko, niin kuin Mika aiemmin kertoi jo, niin jonkinnäköinen joukko niin sanottuja päätietoja, jotka on niitä keskeisimpiä noissa prosesseissa käsiteltäviä tietoja. Ja voidaan ajatella, että ne on sellaisia, jotka on eri toimijoille, ne on eri palveluille, ne on eri tietojärjestelmäpalveluille ja ne on myös eri tietovarannoille yhteisiä. Ja ne on niitä, jotka ainakin varmastikin liikkuu kaikkien näiden välillä. Ja kun puhutaan yhteentoimivuudesta, niin on ehkä ihan mielekästä aloittaa se kuvaaminen näistä muutamista tiedoista. Ja kun niitä kuvataan, niin kuvataan niitä nyt mielellään niillä samoilla käsitteillä, mitä me jo aiemmin katsottiin. Eli ei määritellä tässä tiedon yhteydessä uudelleen sitä käsitettä tutkimuksen toimia, vaan otetaan se sieltä sanastosta, mikä jo aiemmin yhteisesti oli sovittu. Ja sama pätee näihin kaikkiin. Ja uskon, että tämän tyyppisellä työllä niin voidaan merkittävästi säästää siitä, mitä yleensä pelätään, kun puhutaan määrittelytyöstä. Eli sehän on varsin aikaa vievää. Se on myös sellaista meitä ihmisresurssia vaativaa työtä. Mutta kun se tehdään kerran huolella, tehdään se yhteistyössä, sovitaan niistä asioista, niin sen jälkeen meillä alkaa olla merkittävät hyödyt, kun me ryhdymme rakentamaan niitä palveluita, mitä sitten tässä kontekstissa avoimen tieteen ja tutkimuksen eteenpäin viemiseen tarvitaan. Eli kyseessä on jonkinnäköistä yhteentoimivuusmenetelmää, eli tiettyjä periaatteita noudattaen, niin voidaan sitten saada selville ensinnäkin se käsitteiden semantiikka, mutta valuttaa se sitten aivan sinne palveluiden välillä liikuteltavien tietosisältöiden tasolle, ottamatta edelleenkään kantaa siihen, että miten näitä palveluita esimerkiksi tulisi toteuttaa. Ja kyse on siis systemaattisesta tavasta kuvata eri käyttökonteksteissa käytettäviä tai tuotettuja määrityksiä, ja nyt siis erityisesti niitä merkityksiä. Et jos me haluamme yhteentoimivia palveluita, jos me haluamme, että tutkijat pystyvät kuvailemaan aineistojaan tai julkaisujaan, tai ehkä jatkossa menetelmiään, niin meillä pitäisi olla ymmärrys siitä, että mikä se on se tarvittava tieto. Ja samalla tavalla, kun sitten toinen tutkija haluaa löytää sen aineiston, niin hänellä pitäisi olla saatavilla se tieto siitä, että mitä oli ehkä tarkoitettu jonkinnäköisellä kuvailulla, kun se annettiin. Ja tähän kaikkiin me tarvitaan tämmöistä käsitteistön määrittelyä. Ja tässä on ehkä tehty sellainen ensimmäinen avaus nyt sitten tutkimuksen puolella. Ja tosiaan tällä hetkellä tuo arkkitehtuuridokumentti on saatavilla siellä avointiede.fi-sivulla. Mutta että jotta se tulisi eläväksi, jotta se olisi elävä asiakirja, jotta sen sisältö olisi elävää, niin meidän pitää jollakin tavalla ottaa se käyttöön. Ja toki meillä on jo olemassa jonkinnäköisiä keinoja siihen, eli voidaan käyttää sanastopalveluita tämän käsitteistön julkaisemiseen, mutta meillä on myös kehityksessä palveluita. Jee, mä sain sen vähän isommaksi. Siihen, millä tavalla me voidaan hyödyntää sitä tehtyä käsitemäärittelytyötä edelleen siellä palveluiden tietojen kuvaamisessa, palveluiden välisen yhteentoimivuuden toteuttamisessa aina sinne rajapintatasolle saakka. Ja ehkä sellainen tämän arkkitehtuurin jalkauttamisen ja eläväksi tekemisen seuraava vaihe onkin tutkia, että miten se uudet tavat hallita tietoa sen digitalisaation ja sähköistyvien palveluiden myötä, niin millaisia työvälineitä meillä jo nyt on olemassa, millaisia menetelmiä meillä siihen on ja miten tämä kaikki sitten hyödyttää lopulta sitä yksittäistä tutkijaa myöskin, kun hän miettii, mistä hän hakee aineistoa, miten hän saa tietoa niistä ja miten hän sitten lopulta sen oman tutkimuksensa kuvailee.
tämän verran tietoarkkitehtuurin puolesta. Meillä on varmasti hyvin aikaa kysymyksille. Joo, tähän hyvin ehtisi muutama kysymys ja varmaan myöskin kommentti siitä, että miten tämä näyttäytyy, tämä, voisiko sanoa, merkitysten määrittely erilaisille sanoille. Ehkä minulta yksi kysymys, kun tässä nyt on asiantuntija paikalla, että mikä niin kuin tähän mennessä on ollut niin kuin semmoinen, voisiko sanoa, haastavin, niin kuin jos ajatellaan tätä ATT-puitteissa tehtävää määrittelytyötä, niin kuin haastavin osa sitä työtä, että onko ollut joku tietty osa käsitteistöä vai joku muu asia, joka tässä nyt on ollut erityisen niin kuin semmoinen työläs. Mieleen tulee ehkä kolme asiaa, joista ensimmäinen on tietysti se, että kun tehdään tämän tyyppistä tutkimuksen käsitemäärittelyä, niin katsotaanko sitä asiaa tutkimushallinnon näkökulmasta vai nimenomaan sen tutkimuksen näkökulmasta. Ja sitten, miten tähän liitetään se avoimuus. Eli muuttaako nyt avoimuus jollakin tavalla sitä tapaa määritellä näitä käsitteitä, tapaa määritellä esimerkiksi aineistoa tai tapaa määritellä menetelmiä. Et se on ollut yksi semmoinen, mistä on käyty keskustelua. Ja toistaiseksi, jos katson sitä työtä, mitä on tehty, niin se ei ehkä hirvittävästi se avoimuus näy siellä, mutta jatkotyössä mahdollisesti sitten jotakin huomioita tulee. Kaikkein ongelmallisin kohta tähän mennessä on ollut aineisto, aineistokäsite, eli puhutaanko aineistosta, puhutaanko datasta, onko mukana myös fyysiset datat, fyysiset aineistot vai puhummeko vain digitaalisista. Eli se on ollut sellainen ongelmakimppu, jota ei nyt ehkä vieläkään sitten ole täydellisesti saatu ratkaistua ja työ sen suhteen sitten jatkuu. Kolmas asia on sitten se tieteenalojen erilaisuus. Se liittyy osin juuri siihen esimerkiksi aineistokysymykseen, että miten eri tieteenalat lähestyy aineistoa ja miten me pystytään sitten tuomaan se määrittely siihen mukaan, että nämä kolme on ollut tässä keskustelussa. Kiitos. Siellä on yleisökommentti. Joo, Anne Lehto, Tiedekirjasto Tritoniasta. Kiitos oikein selkeästä esityksestä, mutta mieleen tulee, että täällä on tuotu esiin tutkijoiden nopeasti muuttuvat tarpeet. Miten tämä määrittelytyö nyt huomioi sitten nämä uudet avaukset ja jos ne varsinkin on muuttuvia ja täällä on tuotu esiin tämä vaatimus ketteryydestä ja näin? Sanoisin, että juuri se näidenkin määritysten avoimuus on yksi osatekijä siinä. Eli toivoisin, että jatkossa olisi palveluita myös näiden määritysten ylläpitoon. Eli niitä ei tarvitsisi kaivaa jostakin levyn kulmalta. Et mehän ollaan tehty sitä aivan samaa tässä pitkään jo, kuin mitä tutkijat tekevät omien aineistojensa kanssa. Eli meidän määritykset ovat siellä omalla Excelillä, omalla levyn kulmalla, eikä niihin muilla ole pääsyä. Ja se on usein johtanut siihen, että määritystyötä tehdään yhä uudelleen ja uudelleen. Eli me tarvitaan myöskin näiden määritysten esiin tuomiseen palveluita, jotta ne ovat äkkiä, nopeasti, ketterästi otettavissa käyttöön. Tai sitten, jos niitä on tarve muokata, niin sitten myöskin saatavilla siihen tehtävään. Onko vielä siellä? Moi, Anne Sunikka Aalosta. Miten toi IOV järjestetään? Kuka sitä ylläpitää jatkossa? Eikö se voisi olla se paikka, jos päästään hakemaan näitä määrittelyjä laajemminkin? Tällä hetkellä IOV:ta, eli Interoperability Workbench, jos joku ihmettelee, mistä se tulee, niin se on CSC:n palvelu korkeakouluille, jatkossa ehkä laajemminkin julkiselle hallinnolle. Ja se on paikka, mistä voidaan kenties sitten jatkossa hakea tietomäärityksiä. Et meillähän on monen tasoista, niin kuin tässäkin esityksessä sanottiin, niin monen tasoista määrittelytyötä. Eli meillä on sanastoja, meillä on jo olemassa ihan kansallisesti siihen palveluita, meillä on kansalliskirjaston ylläpitämä Finto-palvelu,
jossa on jo saatavilla asiasanastoja koneluettavasti, jatkossa toivottavasti määritteleviä sanastoja saatavilla. Ja sen lisäksi nyt sitten palveluvalikoima lienee täydentymässä niin, että voimme hyödyntää myös näitä tietomäärityksiä sitten yhä nopeammin erilaisiin palvelukehitystehtäviin. Onko vielä kysymyksiä? Jos ei ole, niin ehkä mennään sitten vähän etuajassa seuraavaan osuuteen. Päästään nyt sitten katsomaan vähän tätä niin kuin ehkä hyötynäkökulmaa ja organisaation näkökulmaa. Anne Sunnikka, ole hyvä.